Tervetuloa Mahdollisuusmuutokseen studioon Raumalle. Tällä kertaa aiheena on avioliiton eheytyminen ja aiheesta on kanssani keskustelemassa Anna-Liisa Nummi. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitos. Sinut on, Anna-Liisa, tosiaan vihitty 2 kertaa ja saman miehen kanssa. Ja ensimmäistä vihkimistä on aika kauan aikaa. Se oli vuonna 1965. Kerrotko vähän tätä taustaa? Ensinnäkin tänä vuonna vietämme kultahäpäivää, 50 vuotta. Taustaa. Siis ihan sieltä alusta, kun meidät vihittiin 65, niin ensinnäkin me mentiin kihloihin, kun pääsin ylioppilaaksi samana päivänä ja sitten vuosi sen jälkeen seuraavana kesänä oli häät ja kaikki oli onnellista. Mä olin 19-vuotias silloin ja parin vuoden päästä syntyi Juho ja sitten taas muutaman vuoden päästä Aleksi ja elämä oli ihan mukavaa. Mutta sitten pikkuhiljaa rupesin miettimään, että minkälaista se olisi jonkun toisen ihmisen kanssa. En ollut koskaan ollut muuta kuin oman Jussini kanssa 16-vuotiaasta asti. Ihan yksinkertaisesti vaan alkoi kiinnostaa maailma, muut ihmiset. Te olitte yhdessä yli 10 vuotta kuitenkin ja sitten... Joo, oltiin. 65 meidät vihittiin ja sitten erottiin niin, että Juho oli silloin 11, niin 13 vuotta ehdittiin olla naimisissa. Ja sinä lähdit etsimään uutta elämää Tampereelta. Joo. Kerrotko vähän tästä vaiheesta? Millaista elämä oli? No ensinnäkin meillä tuli ero hirveän äkkiä, että jälkeenpäin olen ajatellut, että siinä ei ehkä puitu kaikkia asioita ihan täysin, että se jäi ikään kuin ovi raolleen. Mutta erottiin virallisesti, niin kuin ihmiset eroavat ajatellen, että ei koskaan enää olla yhdessä. Ja minä ajattelin yksinkertaisesti niin, että minä olin nyt aikuinen nainen. Mulla oli 2 valmista lasta ja mulla oli hyvä työpaikka. Että mä en tarvinnut oikeastaan mitään. Mä ajattelin vaan, että mies makuuhuoneessa olisi ihan hyvä, mutta muuta en tarvitse. Ja sitten tulin näkemään siellä Tampereen reissulla, että se ei ihan mulle riittänyt. Että elämä oli ensin mukavaa. Me juhlittiin paljon ja se oli musta kivaa, kun mulla oli siinä 2 kasvavaa poikaa, jotka kanssa muutti Tampereelle. Mutta kuitenkin elämä oli ollut arkisempaa ja sitä, että lapsia hoidettiin ja nenää niistettiin ja työssä käytiin. Ja sitten yhtäkkiä siihen tuli mukaan paljon muuta. Jotain sellaista just, jota olin kaivannut. Ja tuntui, että no kaikki on ihan hyvin, mutta sitten pikkuhiljaa se ei enää riittänyt. Tarvitsin jotain enemmän ja pikkuhiljaa myös sitten aloin kaivata sitä vanhaa, mitä oli ollut aikaisemmin. Ja tajusin, että mulla oli ollut suorastaan ihana aviomies, että mitä tässä oikein oli tapahtunut, että tämmöistä kaikkea. Niin olet kertonut vähän tästä Tampereen vaiheesta sen verran, että tällä miehellä oli ongelmia, jotka vaikutti sinun ja lasten elämään. Hänellä oli alkoholiongelma ja mä en ymmärtänyt siitä mitään. Mulla oli absoluutisti raitis kotiperhe siis. Lapsuuden perhe ja mun mieheni ei käyttänyt alkoholia ylettömästi. Eli mä en tiennyt, mitä alkoholismi on. Ja sen opin sitten siellä Tampereella, että vaikka mikä olisi ollut ja kuinka hyvin, ja vaikka niin aina se viina vei voiton. Se oli aina ensisijalla ja se kärjistyi ja sai valtaa enemmän ja enemmän, se alkoholin käyttö. Sinun poikasikin ilmeisesti kaipasivat isäänsä. Joo, heillä oli koko ajan hyvä yhteys isään. Että isä haki heitä joka toinen viikonloppu Raumalle. Ja et se säilyi hyvänä, se lasten ja isän yhteys. No, mikä sai sinut jäämään tähän suhteeseen? Olit siinä kuitenkin useita vuosia. Niin... Joo, 5 vuotta siinä meni. Sitä olen itsekin jälkeenpäin ihmetellyt, että kuinka olin siinä niin kauan. Mutta ehkä siinä oli jotain omaa ylpeyttäni myös, että mä olin itse valinnut sen tien ja lähtenyt ikään kuin soitellen sotaan, niin mä ajattelin, että tässä nyt sitten ollaan.
Ja tietysti oli parempia päiviä myöskin, ettei se nyt pelkkää tuskaa ollut, kunnes sitten ihan loppuvaiheessa kyllä oli. Mutta myös mä olin suoraan lapsuuden kodista lähtenyt mieheni kelkkaan ja sitten eronnut ja sitten oli tämä heti uusi aikuinen siinä. Mä en ollut koskaan elänyt yksin ilman toista aikuista ihmistä ja se oli aika pelottavaakin, että kuinka mä pärjään ja miten rahat riittää ja kaikki tämä. Sitten kaiken tämän keskellä tapahtui sellainen yllätys, että tämä sinun avopuolisesi halusi lähteä tapaamaan uskovaa pariskuntaa Raumalle. Joo. Millainen reissu tämä oli? No niin, se oli aika mielenkiintoinen kyllä. Sehän oli niin, että se asunto, jossa Tampereella asuimme, oli minun. Ja niinpä sitten pahan päivän tullen aina olin sanomassa, että lähde. Ja taas oli sellainen tilanne, ei suinkaan ensimmäinen, että nyt se on lopullista, että nyt lähdet. Ja sinä aamuna, kun mä lähdin töihin ja hänen piti sitten sinä aikana muuttaa meiltä pois, niin sinä aamuna hän sanoikin, että hän tuntee Raumalta yhden uskovan perheen. Että hän on lähdössä sinne, että jos Jumala voisi häntä auttaa, että lähdenkö mä mukaan. Ja musta se oli niin älytön juttu tämän miehen suusta, että mä se oli aivan yllättävää, niin mä uteliaisuudesta ajattelin, että no minähän lähden. Ja sanoin, että okei, että mä tulen mukaan. Ja niin me lähdettiin Raumalle sitten mun työpäiväni jälkeen ja se oli aika, muistan tarkkaan sen, kun astuttiin heidän perheeseen kotiinsa sisälle, niin heillä oli pieni vauva ja oli semmoinen valtava rauhallisuuden ja lämmön ja kodikkuuden ja rakkauden ja kaiken sen hyvän, mitä mun kodissani ei ollut, niin siellä oli semmoinen ilmapiiri. Ja mä ajattelin, että voiko tämmöistä olla. Ja sitten me syötiinkin, oli keitettyjä perunoita ja raakaa lohta, siis kraavia lohta. Ja mä oon ikinä niin hyvää ruokaa saanut, että sekin maistui ihan mielettömän hyvältä. Ja siinä sitten tämän miehen puolesta rukoiltiin. Ja kun hän tuli sieltä kirjastosta rukouksen jälkeen pois, niin hän oli ihan muuttuneen näköinen mies. Hän oli kaikki kasvonpiirteet oli niin kuin jotenkin levolliset. Semmoinen jäykkyys tai semmoinen kireys oli poissa. Hän todella oli ihan erinäköinen mun silmissäni ja sitten multa kysyttiin, että haluanko mä, että mun puolesta rukoillaan. Ja mä tietysti halusin. Ja muistan vielä, kun tämä hengellinen äitini kysyi, että mitä mä haluan itsestäni rukoilla tai sanoa Jumalalle, niin mulla ei ollut mitään muuta mielessä, kun mä vaan sanoin, että ton alkoholin käyttö. Että siis mä en ajatellut, mulla oli vain tämä, että siinä pitäisi jotain muuttaa, mutta ei minussa. Ja no kuitenkin, niin sieltä saatiin uskon alkeet ja tämä hengellinen äitini sanoi, että ala lukea Johanneksen evankeliumia, että jos joku kysyy sulta jotakin, niin mene sen lipun alle, että sä olet uskova nyt. Että voit sanoa, että sä oot ihan vauva vasta, mutta että kyllä sä tästä opit lisää. Ja näin lähdettiin ja muistan vielä, kun sen pölyttyneen vihkiraamatun sieltä kirjahyllystä kaivoin esiin, niin siinä oli isä kirjoittanut, että etsikää täältä vastauksia elämän vaikeuksiin. En ollut koskaan ennen sitä huomannut. Ja aloin lukea Johanneksen evankeliumia, enkä ymmärtänyt siitä ensin mitään. Mutta nyt kun sitä on yli 30 vuotta lukenut, niin nyt siitä ehkä ymmärtää jo jotain. Tämä uskontulo oli teille molemmille hieno juttu, mutta se myös sai aikaan uusia kriisivaiheita. Joo. Kerrotko vähän, mitä tapahtui sitten? No, me ensinnäkin ajateltiin, että me ollaan nyt tultu uskoon, niin nyt täytyy sitten tämä suhde viedä uudelle tasolle, että nyt mennään naimisiin. Ja niin me mentiin kihloihin ja hankittiin kuulutukset ja alkoholi sai yhä suurempaa otetta hänestä. Ja mä en ymmärtänyt ollenkaan, kun mä ajattelin, että nyt kun ollaan uskossa, niin nythän Jumala hoitaa kaiken hyväksi eikä enää tapahdu tämmöistä. Ja siinä tuli sitten ne ehkä kaikkein rajuimmat itkut.
Mutta kummallisesti se Raamatun sana lohdutti minua, kun mä sitä luin, vaikka en mä siitä paljon mitään ymmärtänytkään, niin Jumala kuitenkin sanassaan puhui ja oli läsnä. Sitten tosissaan se alkoi mennä niin pahaksi, että hän ei enää tullut kotiin viikonlopun jälkeen, vaan ne viinahuurut jatkuivat sitten ja sitten se päätettiin, että tämä on nyt loppu ja hän muuttaa meiltä pois. Sitten tapahtui yllättävä käänne, eli tämä ensimmäinen aviomiehesi astui kuvioihin takaisin. Oli pääsiäinen ja mä oon aina ollut jotenkin kauhean kokonaisvaltainen ihminen, että kun mä sitä itkua, niin siellä itkin ja ruikutin omaa elämääni, niin mulla samalla fyysinen puoli prekasi, niin että mulla nousi kuume ja mä makasin sängyn pohjassa ja olin tosi jotenkin pois tolaltani. Oli korkea kuume ja mun mieheni soitti siihen tai ex-mieheni silloin, ja että mihin aikaan hän hakee pojat Raumalle. Ja mä kuulostin, vaikka mä yritin olla, ettei varmasti mitään kuuluisi mun äänestäni, niin varmaan hän kuuli, että jotain outoa on. Niin hän sanoi, että mikä sulla on, että onko jotain tapahtunut. Ja mä sanoin, että no ei mitään kummallista, että vain, että tämä mies on nyt täältä lähtenyt ja mä olen yksin poikien kanssa ja mä en ole ihan varma, että miten tässä nyt pärjätään, mutta tämä on lopullista. Ja tuli pitkä hiljaisuus puhelimessa ja sitten mun mieheni kysyi, että oletko ajatellut, että joskus me voitaisiin olla vielä yhdessä. Ja mä vastasin, että olen, oletko sinä? Ja hän sanoi, että olen. Ja hän tuli hakemaan lapsia ja hän jäi siksi viikonlopuksi pääsiäiseksi Tampereelle. Ja sen jälkeen me oltiin sitten joka ainoa viikonloppu yhdessä joko Raumalla tai Tampereella. Mutta ei me oltu aviopuolisoina, vaan oltiin yhdessä perheenä ja se oli ihmeellistä. Mä olin kuitenkin sanonut etukäteen ennen tätä ystävälleni, että se mies ei koskisi minuun 2 metrin kepilläkään. Eli se oli mun ajatukseni tästä, että koskaan emme voisi palata yhteen. Mutta paluu kuitenkin tapahtui ja silloin vihkisormuksessa toinen päivämäärä. Sama... Täällä on 2 päivämäärää, 7.8. kahteen kertaan, 7.8.65 ja 7.8.83. Ja se ei ollut meidän tarkoitus, tai määräämä se päivämäärä, että se olisi sama, vaan se oli Jumalan pyhää huumorintajua, mitä lieni. Eli mulla oli kuulutukset voimassa tämän toisen miehen kanssa ja mä olin jotenkin laskenut sen niin, että se olisi viikon väärin. Että me mentiin hakemaan kuulutuksia sitten mun mieheni kanssa ja no eihän se onnistunut, kun siellä oli toisen kanssa voimassa ja se täytyi sitten siirtää viikkoa kauemmas. Eli me ei päästy naimisiin ennen kuin ensimmäinen viikonloppu oli 7.8. täsmälleen sama päivä kuin alkuperäinen hääpäivä. Nyt meillä oli vain 2 isoa poikaa mukana sitten häissä. Sama kirkkolaitila. Ja Jumala on antanut sinulle paljon hyvää myös sen jälkeen. Saitte lisää lapsia. Juu. Eli meillä on 2 lasta ensimmäisestä avioliitosta ja 2 lasta toisesta avioliitosta. Ja nimetkin oli valmiina ennen kuin ensimmäistäkään lasta oli tiedossa. Eli me toivottiin, jotenkin mä olin ihan varma, että taivaan isä antaa tytön ja pojan. Ja oikeastaan olin varma, että antaa pojan ja tytön, mutta sitten järjestys olikin eri, että tuli ensin tyttö ja sitten toinen poika. Mikä merkitys tällä avioliiton eheytymisellä on ollut sinulle, kun mietit nyt, te olette tosiaan olleet jo kauan nyt naimisissa? Niin... No se on kaikki. Ensinnäkin ajattelin silloin, kun uudestaan menimme naimisiin, että mun mieheni ei ole paras mies, vaan ainoa mies. Ei ole vertailukohteita. Hän on mun aviomieheni ja sillä siistiä. Ja mä olen tasan ja tarkkaan varma siitä, että mun paikkani on juuri hänen rinnallaan. Ja joskus kun on, eihän se sitä tarkoita, että kaikki olisi aina sileää ja hyvää, vaan joskus kun on vaikeuksia, niin tiedän, että Jumala on 2 kertaan antanut meidät toisillemme, että näin kuuluu olla ja pienet vaikeudet voitetaan. Ja olihan se
lapsilla aika ihmeellistä ja uskomatonta, että äiti ja isä meni yhteen uudestaan. Kyllä. Että kaikki hyvin. Kiitos oikein paljon tästä haastattelusta, Anna-Liisa Nummi. Tuli mielelläni. Kiitos. Tämä oli Mahdollisuus muutokseen studio ja aiheena oli tosiaan avioliiton eheytyminen. Kiitos seurasta.